Morjesta. Tuossa on moni kysely, että miten tuo Mönkijästä ja CF-motosta niin voi lukea vikakoodit ja sitten nollata ne. Niin mä ajattelin, että no me teemme tästä tällaisen videon, että miten itse on. Tähän on varmaan monta erilaista tapaa hoitaa, mutta käytännössä niin tuonne vaan virrat päälle. Ja sitten laitetaan tuo, meillä on nyt sytytysvirrat vielä pois sieltä, mutta täältä löytyy tuo OPD-pistoke. Me käytän tällaista edullista, tää on niinku Elm 327. Näitä löytyy Motonetista ja joka paikasta, niin tommonen Bluetooth OPD-lukija. Laitetaan se tonne pistokkeeseen. Sitten laitetaan tuolta sytytysvirrat päälle, niin nyt mulla tulee virrat sinne. Ja sitten me käytetään sellaista ohjelmaa kuin Torgue. Sen niminen ohjelma toimii ainakin Android-puhelimissa, niin katsotaanhan miten se pelittää. Eli sitten kun on tuo Torgue-ohjelma ladattu puhelimelle, niin se näyttää tältä näin tuo. Ja täällä on tämmönen rattaakuva. Sieltä löytyy sitten tommonen kuin Fault Codes. Ja siellä on sitten, se näyttää nuo, tai lokkaa nuo vikakoodit ja tosta voi poistaa ne. Ja sit tossa on voi katsoa niinku historian, mitä siellä on sitten ollut ajan saatossa. Ja tosta kun painetaan, että lataa nuo, nyt se pyytää vikakoodia. Sanoo, ettei siellä oo tällä hetkellä, kun siellä ei oo noita koodeja, mutta jos siellä olisi, niin ne vois siitä nollata sit kanssa. Et varmaan yksinkertaisimmillaan tällaisen onnistuu. Sit jos tuonne noin, niin syttyy moottorin vikavalo. Niin yleisin mitä näissä on ollut, kun huoltoliikkeen kanssakin jutteli ja myylläkin on ollut, niin on tommonen happianturin antama vikakoodi. Ja se tulee siitä, kun jos ajaa rajoitinta vaste kaasupohjassa, niin se menee joku vähän sellainen, että se antaa sen koodin. Se ei ole mitenkään vakavaa ja sen pystyy tällain nollaamaan pois. Niin ei ole muuta semmoista niinku, ainakaan itsellä tiedossa, mitä kovin niinku vakavaa vikaa tai sellainen, että toista olisi niinku ollut hyötyä tuosta vikakoodin luvusta ja nollauksesta. Mutta tuo nyt on ihan kätevä, että tuokin on semmoinen, mitä saattaa monesti tulla, niin sen pystyy sitten itsekin. Ei tarvitse vielä huoltoa ja maksaa siitä, että saa itsekin nollailtua pois sieltä. Et periaatteessa ihan harmiton vika. Mutta kiitos, kun katsoit videon, niin palataan seuraavan videon asiaan. Morjes!